Tervetuloa seuraamaan On tärkeää ohjelmaa. Nyt me tapaamme yhden elämässään kovia kohtanneen, anteeksi mulla on dysleksia, niin kovia kohdanneen ihmisen. Ja mä toivon, että te olette häntä kohtaan tosi myötätuntoisia. Tää on ihan hieno tilainen. Tänään meillä on ilo ja kunnia saada haastatteluun oman elämänsä päähenkilö, sankari, voimanainen Birke. Tervetuloa On tärkeää ohjelmaan, Birke. Ihanaa, että saatiin sut meidän vieraksi. Tää on hieno tilaisuus. Miltä susta tuntuu, kun tällaisia asioita voi tapahtua maailmassa? Mä kerron. Se oli vähän jännittää. Mä olin menossa, minä asun kerrostalossa ja sitten siinä on kerrostalopiha ja sen jälkeen on jalkakäytävä ja sitten sen jalkakäytävän jälkeen on tie, on tällaiset on tärkeät menetelmät. Ja sitten minä kun olin pihassa, oli liukas, täällä on ihan hirveän liukasta talvisin, se on todella liukasta. Aivan on vaaratilanteita, kun on niin liukasta. Ja sitten, jännittää tämä kamera kun kuvataan. On liukasta ja sitten kun on se piha, joka oli hiekotettu, ja sitten on se katu, joka oli hiekotettu, ja sitten on se tie, joka oli hiekotettu, mutta oli kohta, joka ei ollut hiekotettu. Ja minä olin sitten lenkillä Rafaelin kanssa siinä, ja tästä tullaan nyt tämän tarinan varsinaiseen tilanteeseen. Mun täytyy hetkeksi keskeyttää tää mun keskittyminen toiseen ihmiseen. Ja nyt mä otan hetken itselleni, koska mä tiedän, että on tosi tärkeää maadoittua omaan keskukseen, tuntea niin voiman tunne ja laittaa. Mähän siis maadotun koko ajan. Mulla on ihan mielettömän hyvä maadottuminen. Mä en käytä kenkiä ikinä, koska se estäisi, se olisi niin kuin kondomiseksissä. Se estäisi mua tuntemasta todellista voimaa. Ja mä maadotun. Sitten mä oon ottanut mun voimakivet mukaan. Mä pystyn niin kuin näitten avulla kanavoimaan arkkienkeleitä ja yksisarvisia, myös lohikäärmeitä. Oi ei, mä unohdin mun yhden kvartsikristallin. No, ilmankos mä en tuntenut sille arkkienkeli Samuelin läsnäoloa, mutta tää oli tarkoitettu näin. Musta on ihanaa kuulla niin kuin arjessa oikeasti tosi vahvasti kiinni olevien ihmisten tarinoita ja pohtia, että miten tämä maailma on niin ihmeellinen asia. Että minä siinä Rafaelin kanssa olin liikenteessä sitten ja kun välillä tulee sellaista tarvetta Rafaelille ulostaa, kakkaa ulostetaan, niin sitten minä niin kuin ihan kuuluukin tehdä, että ottaa pussilla kakkaa sitten pois sieltä, niin sitten minä menin alaspäin näin siinä ottamaan sitä kakkaa siitä, niin kävikin niin, että vaikka oli hiekotettu, niin sitten kävi niin, että minä liukastuin ja kaaduin ja minulla revähti pakara.
kai saa sanoa pakara. Saako? Joo. Ja niin sitten kun revähti se pakara, niin minä en voi, kenen on se vika, hallituksen vika, koska siinä ei ollut hiekkaa siinä kohdassa. Ja sitten vielä sekin on minusta aika tyrmistyttävää, kun nykyään ei voi mennä enää lääkäriin, koska siellä on unisex-lääkäreitä. Ei voi tietää enää, kun katsoo sitä nimeä, että missä on, mikä lääkäri se on, koska on niin paljon esimerkiksi kirjaimia, että minä en voi minun pakaraani mennä näyttämään ihan kenelle tahansa, koska pakarahan on tuolla takana. Niin eihän sitä voi mennä näyttämään ihan kenelle tahansa. Ja kenen vika sekin on? Se, että ei voi enää pakaraakaan mennä näyttämään, kun ei tiedä enää, että mikä lääkäri siellä on. Ja voiko sitä edes kysyä, kun nykyään on jo unisex vessatkin. Ei voi enää tietää, että kuka on kuka ja kenelle pakaraa voi näyttää. Niin minä sitten Rafaelin annat. Mä otin kaikilla Rafaelin kanssa, mutta Rafaelille onneksi ei käynyt mitään, koska se olisi ollut ihan hirveää. Tervetuloa takaisin omien ajatustenne parista. Tai käytitkö ehkä kännykkää? Maadoittumisen lisäksi on hyvin tärkeää, että siirrymme pään taajuudesta kehon taajuuteen ja aukaisemme sydämemme lämpimälle ja sydämelliselle läsnäololle. Suosittelenkin siksi ruutuaikaa ja ulkona auringossa kävelyä. Aurinko on meidän suurin ystävämme tässä elämässä. Niin Rafaelin tosiaan tätä eritettä sitten otin muovipussilla pois, mutta nyt on sellainen aika raskas tilanne meillä, kun Rafael tarvitsee ihan hirvittävästi liikuntaa ja en olisi voinut mennä sinne unisex-lääkäriin, koska pakara on takana, niin en minä voi enää lenkkeillä. Hallituksen vika. Kiitos Virke valtavasti sinun niin paljon tunteita herättävästä kertomuksestasi ja myös Rafael on ihanaa, että ihanaa kiitos